Minä olen Rami Korpinen ja tämä on Suomen luonto. No niin. Nyt on viimeinen tilaisuus kuvata majavia. Ennen kuin ne kaikki on ahdistettu nurkkaan. Tästä tullaan hyvää dokkari. Tähän pitää onnistua. Eurooppalainen majava, Castor fiber, on toinen olemassa oleva mama. Eurooppalainen majava, Castor fiber. Eurooppalainen majava, Castor fiber, on toinen olemassa oleva majava. Eurooppalainen majava, Castor fiber on. Jos olisin majava, niin asuisin kyllä täällä. Majava on luomakunnan kaunein eläin. Jos ne ei ole täällä, niin missä minä olen? Moro! Hei, missä sinä näet niitä? Halo? Ilkka? Halo? Kuuluuko? No niin. Niin, niitä majavia. Majavia. Laita pellosta 2 kilometriä. Missä se on? Minä käyn siitä risteyksestä, missä on niitä kukkia siinä ämpärissä. Niin, niitä sinisiä, mitä kieloja vai mitä näin. Halo? Kuuluko? No jotakinhan tässä on pakko kuvata. Suomessa majava on metsästetty jo keskiajalta alkaen useista eri syistä. Sen turkis on ollut arvokas kauppatavara. Majavan analirauhasista saatava eritettä eli haustetta on käytetty lääkinnällisiin tarpeisiin, muun muassa epilepsian eli kaatumataudin hoitoon. Majavan liha syödään usein juhlallisin menoin, sillä sen metsästäminen on ollut varsin työlästä majavan epäluuloisuuden ja arkuuden takia. Majava rakentaa itselleen pesän, vilkkaan, virtaavan vesistön juoksulle. Se tavataankin usein tällaisen erämaajoen suvannoista, jonne se rakentaa pesänsä ja pesän ikään kuin huoneita, joissa asuu. Se viehättää minua nimenomaan tästä syystä. Majava ottaa luonnosta oman tilansa ja rakentaa sinne pesänsä, niin kuin minäkin. Minulla oli mökki Lapissa, Reitamajoen rannalla, mutta... Nälkä. Ehkä majavatkin on vaan kaikki syömässä. Ei saa ottaa lisää, ennen kuin kaikki on syönyt.
Miten se majava oikein ääntelee? Sanooko se sep? Sep. Moro, Ilkka. Ei. Ei oo. On tässä jo monta tuntia ooteltu. Ei tää kyllä sille näytä, että tämmössä paikassa ees. Tai niin no. No totta kai on ollut hiljaa. Mitä sie puhut? Totta kai pitää puhua stäkkeen tokkariin. No näitkö sinä niitä vai et? Saatana! Haista ite! Ei me Leena mitään kirvesmiestä tarvita. Pieni huone riittää Siljalle. Voi päästä laajentua kuin raho. Aina siitä rahasta! Kyllä me meille sen kodin rakennan. Pato. Majavan padon läheisyyden tunnistaa jo rannalle kaadetuista puun rungoista ja niiden jättämistä terävistä kannoista. Pato on luonnonmestarillinen esimerkki tarkoituksenmukaisuudesta, täydellinen arkkitehtuuri. Majava hakee tarvitsemansa rakennusmateriaalin lähisten metsistä ja rakentaa patoon aivan kuin huoneita, jossa asua. Leena. Miten niin minä en muka koskaan? Leena, kuunteletko koskaan minua? Minä en halunnut asua kaupungissa. Majavan hampaat kestävät koko elinijän työn. Tällä jyrsijällä ne ovat poikkeuksellisen voimakkaat. Etuhampaat pysyvät terävinä jatkuvassa kulutuksessa ja kasvavat niiden lyhennyttyään. Ja näin majava syö. Ja syö. Ja syö. Aina vaan syö. Silja syö. Silja syö puuron loppuun. Silja syö. Majava syö. Mitään ei jätetä lautaselle. Ei jätetä.
Leena. Säp. Rami! Rami, saatana! Mitä helvettiä sä täällä ryveet? Ilkka soitti ja sanoi, että sä oot taas aika lähtenyt. Antakaa majavien tulla minun tyköni. Voi vittu. Leena. Silja. Ketähän ne on? Suloinen vaimoni ja lapseni. Vittu, sinä et ole koskaan edes ollut naimisissa. Nyt ylös sieltä. Jumalauta, viimeinen kerta kun minä autan. Joka ainut kerta sama juttu. Aina saapi rymytä mehässä, kun on tullut avaraluonto. Leena. Nyt turpa kiinni, että karkaa. Minä käyn autosta sinun lääkkiin. Suomessa majavaa on metsästetty jo keskiajalta alkaen useista eri syistä. Sen turkis on ollut arvokas kauppatavara. Lisäksi majavan analirauhasista saatavaa eritettä eli haustetta on käytetty lääkinnällisiin tarkoituksiin, muun muassa epilepsian eli kaatumataudin hoitoon. Majavan liha on usein syöty juhlallisin menoin, sillä sen metsästäminen on ollut varsin työlästä majavan arkuuden ja epäluuloisuuden takia. Majava rakentaa pesänsä vilkkaan virtaavan vesistön juoksun. Majava tavataankin usein tällaisten erämaajokien suvannoista, jonne se rakentaa patonsa.